Moi! Moi kaikille! Täällä ollaan! Ihanaa tämä kaksio, Simon ja Ruth! Tänään jäimme teidän kanssa. Jumala haluaa puhua meidän kanssa. Tästä Ruth jäi meidän kanssa. Ole hyvä! Yes. Aloitetaan yhdellä Raamatun paikalla. Hebrealaisille luku 3 ja 8. Älkää paaduttako sydämienne, niin kuin teitte katkeroituksessa, kiusauksen päivänä erämaassa. Joskus me käydään läpi elämässämme autiomaita, surullisia tilanteita, jotka mielestämme kestävät pitkän ajan, ja sydämemme voi kovettua. Surun takia kovettunut sydän voi olla esteenä kuunnella Jumalan ääntä. Esimerkiksi kun me ollaan vihaisia, me ei pystytä ostamaan mitään vastaan, kun me ollaan tai sitten jos me ollaan pelossa tai shokissa, on tosi vaikea ottaa niin kuin ohjeita vastaan. Myös vaikeana hetkinä me unohdetaan helposti, mitä Jumala on tehnyt meidän puolesta. Ja mitä hän pystyy tekemään myös tässä hetkessä. Se on Jumalan armoa, että me ollaan tänään päästy sängystä ylös. Ja nyt me ollaan tässä kuuntelemassa Jumalan sanaa. Meidän tarvitsee muistaa, että Jumala ei ole lampun henki, joka on olemassa vain täyttääkseen meidän toiveemme. Enemmän kuin vastata meidän toiveisiin, Jumala haluaa olla henkilökohtaisessa suhteessa meidän kanssa. Jumalan tahto on se, että me lähestyttäisiin häntä sen vuoksi, kuka hän on, eikä sen takia, mitä hän voi tehdä meille. Niin kuin lapsi iloitsee nähdessään vanhempansa tulevan kotiin, vaikka hän ei olisi tuonutkaan mitään lahjaa lapselle. Tällä tavalla Jumala haluaisi, että me otettaisiin hänet vastaan. Iloiten siitä, että hän on meidän kanssa, eikä siitä, mitä hän voi meille antaa tai mitä hän voi tehdä. Jumala haluaa olla. Jumala haluaa meidän parasta. Ja hän jos kuka tietää, mitä se on. Älä siis anna sydämesi kovettua, vaan luota Jumalaan. Jumala tuntee meidän sydämemme, mutta hän haluaa, että opimme tuntemaan myös hänen. Tunnetko sinä hänen sydämen? Taas elämään, ei vertaista, so ei oo kaltaistas. On Herramme suurin, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kukaan toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme, Herramme. Jos hän on puolellamme, ei meitä estä mikään. Jos hän on puolellamme, kuka voi vastustaa? Jos hän on puolellamme, ei meitä estä mikään. Jos hän on puolellamme, kuka voi vastustaa? Ei voi ketään vastustaa. On Herramme suurin, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kukaan toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme, Herramme. On Herramme suurin, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kukaan toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme, Herramme. Sana. Se on todella tämmöinen tilanteita, että ainakin minä sanon, että kun on vaikea tilanteita, että mä en pysty keskittyä sinne, että mitä Jumala haluaa puhua minulle.
Pystytkö sinä? Pystytkö sinä sinä tilanteessa, että kun sä tiedät, että joku tietty asia toistuu ja toistuu ja toistuu, sit sä piste sinun sydän niin semmoinen kovetuksi, ja sä et pysty, onko tämä Jumala ääni? Sanoitko hän jotain? Tai millä tavalla sä pystyy ottamaan Jumalan vastaus? Ei. Meidän sydämen ei koskaan ole valmis siinä. Se on niin kova sana. Mäkin monta kertaa on sanonut ainakin Ruth-Maria, että Jumala on kaikki mahdollista. Miksi hän sanoo ei? Hän tiedä. Me tarvit luota. Jumala ei koskaan teke meillä mitään, mikä aiheuttaisi meille joku kivut tai jotain semmoisia, mitä hän ei pysty hallitsemaan. Kaikki, mitä meidän elämässä tapahtuu, se on juuri tätä, mitä sinä kertoi, Ruth. Että kun on pelossa, että joskus semmoisia tilanteissa, kun on pelossa, tarvit vähän raavista. Hei, nyt pysy täällä mukana. Kun ihmiset menee ihan shokissa, hän on ihan, ei pysty liikkuu, ei pysty ottaa mitään vasta. Me tarvit luota sinne. Hengitä, rauhoitu. Kuuntele, mitä Jumala haluaa puhua sinulle. Että mikä on se asia? Tai täällä myös tuli semmoisia, käytääkö me Jumalaa kuin se lampuhenki? Että voisitko sä vastata tämä ja tuo ja tehdä tätä, mutta Jumala ei toimi näin. Hän on meidän Herramme. Hän on ensimmäinen. Ja sitten kaikki muut. Jos me laitetaan hän meidän elämässä ensimmäisenä, tänään mä olin lenkillä ja mä kysyin Jumalaa, mitä sinä haluaisit, että minä puhuisin, tai Ruth-Maria puhuisin. Hän oli sanonut, kysy sieltä, että jos minä sanon, mikä on tärkein asia sinun elämässäsi, mitä sinä vastat, Simoni? Mä olin heti Ruth, Davi ja Josef, minun lapset. Sitten hän pysähtyi minulle ja sanoi, hei, minä haluan olla tärkeämpi kuin he sinun elämässäsi. Silloin on oikea järjestys. Jos meidän elämä ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, kun joku kysyy, mikä on sinun elämäsi paras tai tärkeä asia, tulee Jumala. Ne kaikki muut, mikä tulee sen jälkeen, on Jumalan hallinnassa. Mä haluan rohkaista sua, mitä Ruth sanoi. Jumala tuntee meidän sydämemme ja hän tiedä, mitä me haluaa ja mitä me tarvitse. Mutta hän haluaa, että me opimme tuntemaan hänen sydämen. Tunnetko me? Mä tarvit pohdita Jumalan kanssa. Tunnetko minä, mitä Jumala odota minusta? Tiedätkö sinä, Ruth, mitä Jumala odota sinusta? Et mä oon hänen lapsi. Mä luotan häneen. On oma itseni. Mahtava. Kiitos, kun oli mukana. Ihana. Mä toivon, me toivomme, että tämä sana koske sinun sydämen ja täytä ne asiat, mikä siellä on tyhjät. Ne asiat, mitä sä pohtiskele yksinäinen. Minä pyydän, että Jumala kosketa ja anna sinulle juuri se rauha, mitä sinä tarvitse. Olla siunattu Jeesuksen nimessä. Kiitos, että olit mukana.